Okei, se on Mr. Favorite Player täällä taas, ja pannaan taas tätä peliä vähän eteenpäin. Tää on suomalainen top-listoilla. Kuudentena. Nopea aika 50 sekuntia. Siitä joo, kun mäkin vetäisin perässä nuolinäppäimillä. Se voisi olla jo aika HC-suoritus. Katsotaas mitä on tarjolla. Tää on itseasiassa varmaan kuljettaja ammattissa aika peruspäivä, jos ajaa jotain tukkeja. Ajaa sinne tiepäähän, huomaa, että siellä ei ole kääntymispaikkaa ja sitten peruuttaa takaisin. No mut katsotaan nyt miten tää tästä minulla menee. Mä oikein muistan, joku heitti jo tässä kohtaa tää ympäri, mutta se oli selkeästi ratin käyttäjä, että mä itse pelaan nuolinäppäimillä, tää on vähän vaikeampaa. Nytkö tämä vehje hyyt? Ei tää skadia mihkään hyyd. Oi vittu, oi vittu. Osuukohassa. Mulla on niin äänet, nää peliäänet tästä niin hiljaisella itsellä ainakin, että en tiedä miten ne sinne kuuluu, mutta täytyis varmaan videota katsoa. Mut tuskin se teitäkään silleen haittaa, että mun äänitehosteet nyt kuuluu aika kohtuu kovaa itselle ainakin. Juu, ihan perus. Tää väki on vähän hankala. Kootan tonne toiselle puolelle päästä. No nyt se menee sinne minne mä haluukin. Tää tuntuu, tää vetää vähän paska tyhjää nyt nuo renkaat tossa, niin tää lähti vinoon. Täs menee koko päivä. Tälleenhän se tästä. Olisin tyytyväinen, jos pääsisin mäen päälle. Mutta kun nää renkaat nyt vetää tyhjää. Tyhjää päivänsä kanssa. No oli tuossakin sanassa niin järkeä. Tää ei niin paljon järkeä tuossakin sanassa, että ei mitään järkeä. Toinen shooter, kiitos. Oh fuck. Nyt ollaan kohta linkussa täällä. Easy. Ei tuu kyllä tuosta menee. Täytyy uusiks ottaa. Vitto. Täytyy koottaas tästä.
nyt mä säädän tässä ihan omiani. Nyt. Jos mä nyt oikein tätä saan käännettyä. Yes. Alku pienelle menestykselle. Mun pitäis se tuonne suuntaan saada. Nyt on vähän... Tää on väärällä puolella nyt tää koko höketys, että... Otan vähän... Nää renkaat vetää tässä mäessä tosiaan tolleen tyhjää, että tuo takarengas vaikuttaa saakin vähän silleen, että se pomppii ja menee niinku miten sattuu. Kauan mä oon tässä vittu kulmassa veslannut. No nyt tää menee, jes. Ovikello. Mitä paskaa? Aha. En muistanut katsoa toista peiliä, joka koitui minun kohtalokseni. No mut hei, jotain positiivista. Päästiin edes mäen päälle. Katsotaan. On jumalaukki, kun tää on nyt niin lähellä tota. Nyt tästä suoraan. Säähtänyt, kun tää ajoittaa, kun mä ajoin täällä kääntöpaikkojakin ohitte. Ihan omissa ajatuksissani tänään. Noniin. Mä otan ihan tuonne asti noin, ja nyt lähetti. Hakkuutyömaat näköjään täällä käynnissä, kun on paljon puuta. Se on vaan jännää, että kun... Täällä on siis tukkeja ympäri ämpäri, mutta täällä on... Mulla on niinku kyydissä lautoja. Ja mä vien niitä sahalle. Et... Oi paskan kevät. Vähän niinku... Silleen miettii, että mitähän helvettiä. No tossa olisi tuo tie ollut. Mikä oli tukos. 200 pistettä. Joo, ihan joo. Uusi henkilökohtainen paras. Meni tää paremmin kuin viimeksi. Ja kun ai niin, tää oli eka kerta kun mä tein ton. Niinku tässä seivissä. Oon mä siis joskus aikaisemmin näitäkin tehnyt, mutta tota, eri koneella. Nyt on kun uusi tietokone ja tälleen. Niin...
Ei oo samat seivit ja hillä. Kiviä tiellä. Aika paljolti. Jännää, kun ei vittitty korjata pois tieltä. On vaan jätetty hillut tohon. Juo, siinä ne vaapissa. On hyvää paikkaa kaivinkonekin jätetty. Ja sitäkin mä tiedän, jos se siinä on hommissa. No nyt kun lähti. Täytyy vähän varovaisemmin koittaa taas ajaa. Kyllä tää tästä. Tästä näin. Sanoi Putkinen. Noniin, toi oli ihan minun omalta konevirhe. Ohjauspyörävirhe. Tai miten sen nyt hienosti sanois, että virheliike. Sitä mä hain. 200 pistettä. On se tyhjää parempi. Mua vielä. 13 minuuttia vasta nauhoittanut. Oh god. Oh fuck. Tämä on tämä. Tää on niin hirveä kohta tässä pelissä, että ei voi mitään. Ei voi muuta kuin voivottaa. Katsotaas nyt, miten me tosta päästäis. Mä veikkaan, että tää yritys tulee kussa. Ja tässä tulee menee hetki. Tuo leikkaa tuota pääs nyt kiinni. Ei saatana. Mitä helvettiä mä vedin tosta kolhuitta. No ei se sitten niin paha ollukkaan kuin mä luulin. Mulla on yleensä itsellä mennyt se 2 vuotta tossa, että ihmettelyt miten tosta portista pääsee, mutta käyhän se noinkin. Nyt se etetään linkkuun.
menisikö tästä. Kyllähän se menne. Nätisti menee, nätisti menee. Sori, mä kiilaan tästä. Mahtais muakin vituttaa, kun joku tulee rekalla ja kiilaa ohi. Nyt tapahtui sellainen kummallinen juttu, että mä saan 5 täydet pisteet tästä. Mä en oo ikinä saanut. En missään saveissa, mitä mä oon pelannut. Oh fuck. Tämä on tämä. Onkos mulla aika? 17 minuuttia tuli nyt täyttä. Jes. Olisinkaan muuta kuin ala. Täytyy ruveta vaan peruuttamaan. Tuonne päin vissiinkin. Aha. Eipäs mennäkään. Tuonne päin, kiitos. Joku pösilö jättänyt autonsa tai rekkaansa siihen kuormurin tien tukkeeksi. Tuosta olisi niin kivasti päässyt vaan ajaa pois. Mitähän mä nyt teen? Ai saatana. Nyt on vähän. Nyt on hankala paikka. Tää on ihan täältä asti nyt. En halua tuonne suuntaan kummiskaan. Joo, se oli tuolla suunnassa. Nyt päästään nätisti pois. Tai tänne suuntaan ainakin. Tässä on hyvä paikka heittää ympäriikin. Sen voidu kyllä tuolempana vähän tehdä, mutta kyllähän se tästä. Kyllähän se tästäkin menee ympäri. Nyt täytyy olla tarkkana, ettei jäädä mihinkään silleen jumiin.
tätä just meinasin, tätä justiin meinasin. Mut tässä on tämmönen kiva kolonen, niin... Mua ei nyt muu huoleta kuin tuo kontti. Vai olisiko se muka tässä pitänyt heittää vasta ympäri? Aha, no nyt osu. Nyt tuli osuma. No, ei voi mitään. Rapradada. Kikka vitosta. Tää nyt menee tällaiseksi pikkuseksi näpertelyksi, mutta... Enkä tiedä, ei kyllä taajat tykät. Tai no, näköjään tykkää. Tykkääköhän toi nokka nyt, vaan se menee ihan vierestä. Peilikki varmaan olisi lähtenyt mukaan, mutta... Tai jäänyt tänne matkan... Mistä tää leikkaa kiinni? No niinpä tietysti. Vituttavi tunne, mikä voi tulla. Kontti leikkaa kiinni josta. Tai lasti leikkaa kiinni ylipäätään. Oo, voi jumalauta. Just kun se olisi niin hienosti tullut. Me saadaanko me se? Kyllähän me se saadaan. Se siitä saadaan. Vielä vähän. Vielä vähän. Mikäs tää nyt nysvää noiden vaihteiden kanssa? En tiedä. Hidastettaa. Haluan, ettei leikkaa taas kerran mistään kiinni. Ui saakeli. Loppu jo häämöttää samaten tän jakson. Loppukin häämöttää. Ihan saa nyt tää tarpeeksi näistä veslailuista. Tuolla on portti. Jees, ehkä tosiaan tää video oli nyt tässä. Huikeet 300 pistettä saatiin. Tuosta on hyvä joskus lähteä parantamaan. Elikkä minä olin Mr. Fair Player. Jos tykkäät, jätä tykkäys. Jos olet uusi kanavalla ja näin lisää, tilaa kanava. Ja jättäkää kommenttia, jos on jotain ihmeellistä, ilmoitettavaa tai jotain muuta. Mutta ei siinä mitään, minä olen Mr. Fairplayer ja se on moro.